Ollaan kovasti täällä suunniteltu syksyn aikana, että minkälaisia nämä matalan kynnyksen palvelut ja perhekeskustoimintamallin oikein tulisi olla. Niin me sitten tuolla vammalaisissa mietittiin, että jospa kysyttäisiin sitä ihan sitten vaikka niiltä perheiltä. Eli me ollaan tehty tässä marraskuussa kysely perheille siitä, että minkälaisia tarpeita ja toiveita heillä on. Ihan muutamalla sanalla tästä vammaisten lasten ja nuorten tukisäätiöstä. Eli me ollaan liki 130 toimija, joka kouluttaa, vaikuttaa, kehittää ja tuottaa palveluja. Ja kaiken meidän toiminnan yhteisenä tavoitteena on saada perheiden, lasten ja nuorten ääni mukaan tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun. Ja tämä meidän keskeinen tavoitehan nojaa näihin ihan yleisiin sopimuksiin, kansallisiin ja kansainvälisiin suosituksiin, ja kuten tuossa aamupäivällä mainittiin, niin asiakasosallisuushan on yksi hallituksen kärkihankkeista, ja tästä asiakasosallisuuden vahvistamisesta on muutenkin tänään puhuttu tässä todella paljon. Ja tätä työtä selvästi edelleen tarvitaan, kuten kuulimme, että näissä LAPE-hankehakemuksissa oli kuitenkin aika huonosti nämä perheet ja lapset ja nuoret olleet mukana niitä hankkeita suunnittelemassa. Vammalassa on siinä mielessä siunauksellisessa asemassa, että meillä ei ole jäsenistöä, jota meidän tulee edustaa, vaan me edustetaan kaikkia lapsia, nuoria ja perheitä. Ja tämä yhteys näihin perheisiin meillä toteutuu muun muassa tämmöisen yhteistoimintaverkoston kautta, jonka toimintaan kuuluu tämmöisten erilaisten kyselyjen tekeminen muun muassa näille perheille. Ja nyt tämä tänään esiteltävä kysely on yksi näistä Ytryn kanssa yhdessä tehdyistä kyselyistä. No mitä nämä erityistä tukea tarvitsevat perheet on? Että tuossa oli vähän puhetta näistä käsitteellisistä epäselvyyksistä. Yksi tapa määritellä sitä on näin. Eli puhutaan lapsesta, joka on syntymästä asti vammainen. Tai sitten sairauden myötä erityistä tukea tarvitseva. Tai tapaturmaisesti vammautunut. Tässä on nyt jotain muutama luku, että saadaan vähän käsitystä siitä, että minkälaisista määristä puhutaan. Eli alle 16-vuotiaat on saanut Kelan vammaistukea, vajaa 40 000 lasta. Ja sitten toisaalta kouluissa erityistä tukea saanut yhteensä yli 80 000 lasta. Eli tämmöisestä avun tarvitsijajoukosta tässä puhutaan. No sitten itse tähän kyselyyn. Eli meillä oli tosissaan tuossa muutaman viikon ajan Webropol-kysely auki. Saatiin kivasti vastauksia perheiltä, yhteensä 138 vastausta. Kiitos jo tässä vaiheessa kaikille vastaajille ja kaikille teille, jotka levititte tätä kyselyä Twitterissä ja Facebookissa. Aika kivasti saatiin ympäri Suomen näitä vastauksia. Eli näistä nyt ei mitään näistä vastauksista semmoisia yksiselitteisiä johtopäätöksiä voi tehdä, mutta jonkinlaista kuvaa saadaan siitä, että mitä ne perheet toivoo ja tarvii. Suurimmassa osassa perheessä oli tämmöinen erityistä tukeava lapsia, niin oli yksi kappale ja melkein kaikki oli kouluikäisiä. Tämmöisenä yleisprofiilina. Sitten mitä me kysyttiin? Eli me kysyttiin, että mitä palveluita he tällä hetkellä käyttää, mitä palveluita he ei tarvitse, ja sitten toisaalta mitä palveluita he tarvii, mutta ei saa. Ja lopuksi sitten vielä kysyttiin, että mitä heidän mielestä tulisi olla täällä perhekeskuksissa. Ja tässä ensimmäisessä diassa on nyt tämä pääpainopistealue tässä perhekeskustoiveissa, eli niin kuin nähdään, on näitä violetteja laatikoita, niin ne jakaantuu aika tasan. Eli voidaan päätellä, että toivotaan monipuolisia ja monialaisia perhekeskuksia.
Sitten jonkun verran enemmän hajontaa tuli siinä, kun me ruvettiin katsoa tuota vihreätä laatikkoa. Eli mitä tarvitaan, mutta ei ole saatu. Eniten siellä nousee tuo joku muu, mikä mä näytän kohta, mitä siihen liittyy. Ja vertaistuki jo heti toisena. Mutta mikä tämä joku muu, niin hetkonen tuosta vielä voisi sanoa, että kun puhuttiin, oli äsken puhetta tuosta kouluterveydenhuollosta, niin tässä näkee se, että perheiden mielestä myös kouluterveydenhuolto niin ei olisi niin tärkeä siellä perhekeskuksessa. Eli niin kuin just tuossa äsken tuli puhetta, että koulussa sitten perheet toivoo, että olisi niitä kouluterveydenhuollon palveluita. Eli mikä tämä joku muu, mikä on täällä isompana, niin siellä nousi sitten niissä vastauksissa ihan tämmöisiä hyvin arkisia tarpeita. Eli apua sinne kotiin, lastenhoitoon, erityislasten sisarusten hoitoon, avustajapalvelua, kotipalvelua, tämmöistä vanhan ajan kotiapua, josta on luovuttu tuossa pari vuosikymmentä sitten. Ja sitten aika paljon tämmöistä tukea ja ohjausta toivottiin, avustajapalveluita ja neuvontaa tarjolla olevista palveluista. Eli nämä perheiden toiveet ja tarpeet on aika tämmöisiä arkisia, sanoisin. Sitten kun kysyttiin ihan suoraan, että mitkä on niin kuin perheiden mielestä kolme tärkeintä asiaa, kun puhutaan näistä erityistä tukea tarvitsevista ja vammaisista lapsista, niin kaksi isointa on toi perheen yksilöllinen huomiointi ja sitten osaaminen ja asiantuntijuus. Ja palveluiden joustava järjestely tulee sitten siinä, että sitäkin toivoo liki puolet. Mutta sitten se, mikä oli meidän mielestä yllättävää, kun tuolla työryhmässä näitä lueskeltiin, niin mistä tänäänkin on paljon puhuttu näistä lähipalveluperiaatteista, niin nyt tämän kyselyn tulosten perusteella niin se ei itse asiassa olekaan perheillä se kaikista tärkein juttu, kun puhutaan erityistä tukea tarvitsevista perheistä. Että he on kyllä valmiita ajamaan kauemmas, jos se takaa sen, että silloin se palvelu on yksilöllistä ja asiantuntevaa. Ja sitten toisaalta yllättävää oli myös toi, että se perheen kaikkien lasten palvelut samasta paikasta, että sitäkin usein ajatellaan, että se olisi semmoinen, mitä toivotaan ja tarvitaan, mutta ainakaan tämän kyselyn valossa se ei korostunut. Eli tässäkin taas se, että kunhan saa sitten sitä apua ja asiantuntevasti, niin on tärkeämpää kuin se, että se on lähellä ja että kaikki saa samasta paikasta. Se, mitä tälleen vammaisjärjestön edustajana miettii, niin oli myös toi esteettömyyden vähäisyys, yllättävä tulos. Me mietittiin, että ollaanko me osattu kysyä sitä oikein, että ymmärtääkö perheet, mitä esimerkiksi tämmöinen sosiaalinen esteettömyys tarkoittaa. Miten tärkeää heille on se, että heitä ja heidän erilaisuuttaan kohdataan asiantuntevasti ja yhdenvertaisesti tuolla palveluissa. Mutta vähän tässä tuli tämmöisiä yllättäviäkin tuloksia, mutta mielenkiintoista ehkä jatkokeskustelun kannalta. Sitten kun me tätä tulevaa valinnanvapauslainsäädäntöä vähän ennakoitiin, niin me kysyttiin sitten sitäkin tässä perheeltä samalla, että jos heidän pitää miettiä tätä valinnanvapauteen liittyvää lainsäädäntöä, että mikä siellä on heidän mielestä tärkeintä huomioida ja vähiten tärkeää, niin kyllähän tässä nousee muun muassa tuo erityispalvelujen maksuttomuus, mikä sai eniten ykkösiä. Liittyy varmaan näihin keskusteluihin näistä, mitä tässä nyt on ollut käynnissä, näistä leikkauksista ja asiakasmaksukorotuksista. Eli tämä on nyt selvä huoli perheillä. Ihan tämmöinen arkinen taloudellinen huoli. Ja sitten taas toi monialainen osaaminen nousee täälläkin. Mutta että tärkeänä myös toi itsemääräämisoikeuden säilyminen sitten tässä valinnanvapaudessa.
Ja taas toinen kohta tälle vammaisjärjestön edustajana, niin vammaisjärjestöt on kovasti tuon henkilökohtaisen budjetoinnin perään rummuttaneet, mutta perheet ei sitä itse tässä nosta niin tärkeänä. Tässä on varmaan paljon myös semmoisia asioita, joita ihan tuommoiset siellä arkirummassa elävät perheet ei ehkä osaa ajatella, mitä mikäkin osio tarkoittaa tämmöisissä. Semmoista palautetta on muutenkin jonkun verran kuullut, että koko sote-uudistus on aika mysteerinen juttu tavalliselle kadun tallaajalle, että mitä kaikkea siihen kuuluu ja mitä siihen liittyvät käsitteet oikein tarkoittaa, niin kuin koko valinnanvapauskin. Mutta tässä oli tämmöiset meidän perheiden kokemusasiantuntijoiden ääni, mitä tarpeita ja toiveita heillä on. Ja tämä kysely löytyy tuolta meidän nettisivuilta, voi käydä sieltä printtaamassa, jos haluaa tutustua tarkemmin. Kiitos, kun sain tulla kertomaan perheiden äänestä.